Ylittää polvella, heiluu kertamaako. Edessä polku oikea, takana polku vasen. Takana vasen maako. Ylittää polvella takaisin nyt. Sase liiku, peruuta. Kertapolvi päädyssä, kerta vasen maako. Kannat lähtee, kääntymä vasemman kautta polveen. Polvella ylitä takaisin, tuplapolvi täällä päädyssä. Maakosarja kääntyy oikeaan, yksi vie. Tupla tuo. Yksi taas tuo, vasen tappaa, polvi oikea astuu, vasemman kautta polvi eteen, perus ympäri, vasemmalta risti yli, eteen, ohita, taas yli, perus ympäri edessä, vasemmalta ulos ja yli oikealle, altalanteen tuplapolvi, valmiina, mankolaukka, vasen lähti taakse nyt, takana pivo, kertapolvi, tuplapolvi, vasen astuva. Perus kävelet yli, vasemman kautta ohitus oikealle, polvi yli, heti polvi takaisin. Sase edessä, vasen pivot, kertapolvi kulmaan. Perus kääntyy ympäri ja sitten se mampo. Ja nyt reippaa oikealle. Takas tullessa, polvi etulauta ja toinen polvi takalautaan. Etulaudan vasen reuna, liikkuvat aina ulos. Samat kannat takalaudan reunasta ulos. Otetaan polven vetoliikki ulos vasen reunaan. Sama polven vetoliikki oikealta. Valmiina, nopea tsa-tsa-tsa, ohitus taakse nyt. Ympäri. Polvi yli. Heilu edessä mampoon. Vasen polvi edessä, oikea takana. Tällä kertaa mampoon. Ja polvi yli vie. Jump. Sase, vie oikealta, peruutaan. Yksi polvi täällä takana ja kerta mampoon. Sitten se vaakasarja, käännä oikealle polven. Takaisin yksi polvi. Tuplapolvi vaihtaa jalan. Maakosarja kääntyy vasemmalle. Kääntyy tupla takaisin. Ja kääntyy yksi takaisin. Tappaa oikea, polvi astuu vasemmalla, oikealta polvi eteen. Perus ympäri edessä. Risti askel yli ja eteen. Taakse sivuristi, ohita, sivuristi. Perus ympäri. Oikealta ulos, yli vasemmalle. Alas ja tupla polvi. Valmiina maantolaukan taakse oikea jalka nyt. Pivot, yksi polvi. Ja tupla polvi oikea astuu. Vasen kävelet yli, ohita oikea vasemmalle. Polvi yli ja polvi takaisin. Eteen chasse vivo. Yksi polvi. Perus ympäri. Kertavaanko ennen reippausta. Lähtee vasen. Takas tullessa. Polvi etulauta. Toinen polvi takalauta. Etulauta takas. Oikea reuna rana tulos. Samat kannat tulos takana. Polven vetoliike ulos oikea reuna. Sama polven vetoliike